Siinähän on kettää vielä. Minkähän ne meni? Oota, älä karkaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oot edelleen nauhallinen. Joo. 2/4 takaa yksi. Siinä on 2/5 ikkuna, kaveri. Joo. Kaksi neloisen takaa on tosiaankin toinen. En tiedä mihin meni. Voi perkule. Mitä? Kyllä se et kulkas. No sä edä pienemmäksi. Koko ajan. Niin toi kaveri. Ja tuolla yksi tippu laukee hyvä. Yksi pois 2/5. No. 2/4 takaa. Mä sain sieltä yhden. Se meni joku sinne 2/5 meille. Aa. Joo, ei kyllä siellä, joo, joo, joo. Oh, joo, on siellä oma. 2/4 oli vielä vihollinen, sen takaa. Vittu on 2/4. Tuolla päin. Tuolla on lempa. Meni sinne sisällä, meni sinne sisällä. Olisi etukulma. Joo, meni sisällä, meni sisällä. Ootas, mä vedän tuolta. Pitäkää se siellä, pitäkää se siellä. Mä menen ympäri. Tuu mukaan. Mä menen ympäri täältä toista kautta. Yksi pois tänne. No niin, liikkoi tää kallio. Pyrkele. Mäkin kun mä yritin taaksepäin, niin meinas mennä perseelle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nauhallinen. Tippusko 2/4 vai? Mä tyhjensin sitä. Tippusko se? Joo. Okei. Okei, se tippu. Peli on hei!